musiikin soittaminen on aivan ihanaa. Meillä on tässä kohtaa tämmönen ohjelmanumero, missä noin muut jätket, ne saa kiireissään tehdä jotain muuta. Ja mä tulen tänne yksin ja yritän soittaa jotain semmoista musiikkia, joka on paikallista musiikkia, eli se on tästä, tältä paikkakunnalta tai tältä suunnalta kotoisin. Ja okei, me ollaan Helsingissä. Mä en osaa sanoja tähän biisiin, mutta te autatte, eikö sitä?